Hyviä neuvoja. Huonotalk.fi. Kautta kysy. Meiltä kysyttiin, että kuinka paljon ihmisistä viiltelee Suomessa ja kuinka moni näistä on aikuisia ja kuinka moni nuoria. Kiitos hyvästä, mutta myös vähän hankalasta kysymyksestä. Viiltely on erityisesti nuorten keskuudessa kohtalaisen yleinen ja aika hyvin tunnettu ilmiö. Meistä jokainen taitaa tuntea jonkun, joka on elämänsä aikana valitettavasti viilellyt. Tästä huolimatta ihan kauhean tarkkoja tilastoja aiheesta ei ole, etenkään aikuisväestön keskuudessa. Viiltelyssä harvemmin on kyse itsemurhayrityksessä, mutta hoitamattomana ja pitkään jatkuneena, niin se voi kyllä lisää riskejä itsemurhaan. Sen takia se on otettava todella vakavasti. Itsemurhaa yrittävä henkilö haluaa paeta siitä omasta elämästään, kun taas itseään viiltävä tekee sen helpottaakseen omaa pahaa oloaan. Viiltelyä voidaan pitää erilaisena keinona hallita tunteita, joiden pelätään muuten muuttuvan hallitsemattomiksi. Kyseessä on eräänlainen avunhuuto, johon läheisten tulisi vastata. Arviot nuorista, jotka on viilellyt itseään, lähtee noin 2% ylöspäin. Erään suomalaistutkimuksen mukaan noin 11,5% 13-18-vuotiaista on viilellyt itseään vähintään yhden kerran. Koska yksi ikäluokka on noin 60 000 ihmistä, se tarkoittaa, että yhdessä ikäluokassa noin 7000 nuorta on viilellyt itseään. Ja se on järkyttävän iso luku. Aikuisten viiltelystä oli hyvin vaikea löytää mitään tietoa. Laitettiin kuitenkin THL:lle tästä viestiä ja saatiin tutkimusprofessorilta vastaus. Kiitos viestissäsi. Ei ole mitään luotettavaa tutkimustietoa siitä, miten yleistä viiltelyä on aikuisilla. Asiaa siis ei ole aikuisväestöllä suoraan tutkittu. Professorin mukaan viiltelyn määrää voidaan kuitenkin arvioida perustuen persoonallisuushäiriöiden määrään aikuisväestöstä sekä käypähoitosuosituksen katsaukseen itsensä vahingoittamisesta ilman kuolemantoiveita. Näiden mukaan arviolta noin 1,3% aikuisväestöstä viiltelee itseään. Viiltely on siis pääasiassa nuorten tapa ilmaista omaa ahdistusta. Utuhan se kuitenkin on, ettei aikuisten kohdalla tätä ole tutkittu. Joudutaan nyt siis turvautumaan niin sanottuun valistuneeseen arvaukseen. On tosi surullista, että viiltely ilmenee näinkin paljon aikuisten ja etenkin nuorten keskuudessa. Tämä viestii selvästi siitä, että kaikki ei todellakaan ole hyvin. Mua ottaa henkilökohtaisesti ihan törkeästi päähän ne uunot, jotka luulee, että tässä on kyse jostain huomionhakuisuudesta. Kyse on kuitenkin paljon enemmästä kuin siitä. Viiltely kertoo aina ihmisen hädästä ja pahasta olosta. Mun mielestä jokainen viiltelijä on liikaa, mutta toisaalta mä ymmärrän kyllä sen ilmiön taustat ja syyt. Jos on koko ajan henkisesti paha olla, niin on ihan ymmärrettävä, että haluaa ottaa kontrolliin ainakin sen oman fyysisen kivun. Mun mielestä on tosi tärkeää, että tämän asian kanssa ei jää yksin. Etenkin kun tämä on sellainen asia, joka yleensä tehdään yksin, niin se voi myös helposti jäädä siihen, jos on vaikka tosi hyvä peittelemään niitä jälkiään. Olisi tosi tärkeää, että saisi kerättyä sen verran voimia, että saisi tämän kerrattua jollekin luotettavalle henkilölle, joka voisi sitten auttaa tämän asian kanssa. Mä kehottaisin kaikki, jotka itse viiltelee tai jonka lähipiirissä joku viiltelee, hakemaan ongelmiin apua. Viiltely on oire jostain muusta ongelmasta ja koskaan ei pitäisi jäädä ongelmien kanssa yksin. Mä toivon, että just sä saat sun ongelmiin apua. Viiltelyä voi periaatteessa kuolla, mutta ei se kauhean yleistä ole. Aikuisten viiltelystä hirveän vaikea sanoa, koska sitä ei tosiaan ole tutkittu. Yleensä viiltelyn kohdalla kyse on itsensä satuttamisesta eikä niinkään hengen lähtemisestä. Jos sä haluat jutella esimerkiksi meidän kanssa, niin seuraa meitä Instassa myös ja voit laittaa privana ihan koska vaan viestejä. Kyllä, viestejä voit laittaa myös tuonne kommenttikenttään ja tilaa ihmeessä samalla kanava, niin saat tämän videon myös seuraavalla viikolla sinun tilausboksiisi. Jos haluat kysyä meitä kysymyksiä, mene osoitteeseen www.puntonk.fi. Kyllä, siellä voit kysyä ja me lupaamme vastata. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on. Moi! Moi. Ku.